Kerro vähän missä ollaan, mitä tekemässä. Ranskassa kaupunki on tai satama Port-la-Forêt ja me ollaan täällä nyt oikeastaan sen takia, että tultiin illalla tuohon Sante Marineen ja tarkoitus on treenailla viikon verran tästä tommoseen Figaro-veneellä. Ja täällä on semmonen kaveri kuin Bernard de Broc, kenen vene se on ja se odottelee tuossa veneellä. Eli siirretään vene tänään täältä Port-la-Forêtsta tuohon Sante Marineen. Tässä on nyt edes joku 3 tunnin siirtopurjehdus ja sitten ollaan siellä ja mennään vähän vetää lounasta sun muuta ja lähdetään uudestaan vesille. Että varmasti mukava päivä tulossa. Siellä on reippas keli vaan, se on ihan joku 30 notsia tai tommoista, mutta eipä se nyt kai sitten haittaa. Au-dessus des vieux volcans, glissent tes ailes sous le tapis du vent. Voyage, voyage, éternellement. De nuages en marécage, de vent d'Espagne en pluie d'Équateur. Voyage, voyage, vole dans les hauteurs, au-dessus des capitales, des idées fatales. Regarde l'océan. Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour. Voyage dans l'espace inouï de l'amour. Voyage, voyage sur l'eau sacrée d'un fleuve indien. Voyage et jamais ne reviens. Sur le Gange ou l'Amazone, chez les blacks, chez les sikhs, chez les jaunes. Voyage, voyage, dans tout le royaume. Sur les dunes du Sahara, des îles Fidji au Fujiyama. Voyage, voyage, ne t'arrête pas. Au-dessus des barbelés, des cœurs bombardés. Regarde l'océan. Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour. Voyage dans l'espace inouï de l'amour. Voyage, voyage sur l'eau sacrée d'un fleuve indien. Voyage et jamais ne reviens. Voyage loin des capitales, loin des faiseurs d'argent, loin de ceux qui nous font mal. Voyage, voyage, loin de ceux qui ont des idées un peu trop fatales. Voyage, voyage, plus loin que la nuit et le jour. Voyage dans l'espace inouï de l'amour. Voyage, voyage sur l'eau sacrée d'un fleuve indien. Voyage. Miltä tuntuu tämmönen vähän reippaamman tuulen spinnuajelu yksinään? Vedetään nyt sinänsä ihan mukavalta oikeastaan. Kyllä tää tästä näköjään menee. Jiippi nyt tietysti on vähän sellainen eri asia, mutta kyllä tää aina tietysti suuntaan pääsee kääntämään jollain tavalla toisella. Ensin maksimissaan tuukuu lipat. Sitten pientä kamujen keräilyä ja matka jatkuu, mutta katsotaan nyt sitten.
nastaa, tuli helvetin hieno keli ja pikku aallokko ja kaikkea, että saa niinku vähän surffiin napattua ja nautinnollista.